Tervetuloa seuraamaan vierailuni Iruma ilmailufestivaaleille. Iruma on 30 kilometriä Tokiosta luoteeseen. Meillä on hotelli tuolla Tokiossa Tosima-alueella, josta Ikebukuron juna-asemalta pääsi suoraan junalla tänne Irujaman pysäkille. Siinä meni semmonen 15 minuuttia junasta turvatarkastuksen läpi ja sitten junaradan yli piti päästä vielä sitten tänne tukikohdan puolelle, niin siinä oli aikamoinen junaliikenne. Tämä on mun ensimmäinen kerta Japanissa, niin en tiedä mitä odottaa, paitsi että täällä on ilmeisesti todella paljon porukkaa. Aikaisempina vuosina on ollut jopa 200 000 katsojaa, niin katsotaan näkeekö täällä yhtikäs mitään. Nyt tässä on ainakin toi C2-kuljetuskone ja Hercules ja C1 ja tuolla on sitten Blue Impulse taitolentoryhmä, joka on Japanin itsepuolustusilmavoimien taitolentoryhmä. Lähdetään katselemaan niitä koneita. Japanin ilma-itsepuolustusvoimien näytöslentoryhmä Blue Impulse on perustettu vuonna 1960. Nykyinen kolmannen sukupolven T4 Blue Impulse, kuten japanilaiset ryhmää kutsuvat, on perustettu vuonna 1995. Ryhmä käyttää japanilaisvalmisteista Kawasaki T4 suihkuharjoitushävittäjää, joka on 2-paikkainen ja 2-moottorinen. Kone muistuttaa ulkoisesti varsin paljon saksalais-ranskalaista Dassault ja Dornier Alpha-jettiä. Chinook on 2-moottorinen ja 2-roottorinen kuljetushelikopteri. Se on otettu käyttöön 60-luvulla ja sitä on uudistettu vuosikymmenten aikana useita kertoja. Japanin itsepuolustusvoimille kopteri tuli käyttöön 80-luvun puolivälissä, jolloin Kawasaki valmisti sitä lisenssillä. Joukkojen kuljetuksessa kopterissa on 5 hengen miehistä ja tilaa 48 sotilaalle. Kawasaki C1 on japanilaisvalmisteinen 2-moottorinen keskenraskas kuljetuskone, joka on otettu käyttöön joulukuussa 1974. Tässä ollaan melkein sama ikäisiä. Rahtitilassa voidaan kuljettaa 36 paaripotilasta, taikka 45 täysissä varusteessa olevaa laskuvarajääkäriä. Perärampin kautta voidaan pudottaa kuormalavoille sijoitettuja paaleja tai vaikka jeeppiä. C1-konetta ollaan korvaamassa Kawasakin C2-kuljetuskoneella. YS-11 alkusanat lausuttiin 1954, kun toisen maailmansodan jälkeinen lentokoneiden tuotantokielto purkautui Japanin osalta. Lentokone suunniteltiin lyhyen kantaman matkustajakoneeksi. Niitä rakennettiin 182 kappaletta, joista 75 toimitettiin ulkomaalaisille asiakkaille 15 eri maahan. C-130 Hercules on taktinen kuljetuskone, joka pystyy kuljettamaan 64 täydessä aseistuksessa olevaa laskuvarajääkäriä. Hercules on pisimpään yhtäjaksoisesti valmistettu sotilaslentokone, ja se on tänäkin päivänä käytössä yli 60 maan asevoimilla ja viranomaistoiminnassa. 2 Japanin ilma-itsepuolustusvoimien Herculesta on muutettu ilmatankkauskoneiksi. Kawasaki C2 on japanilaisvalmisteinen 2-moottorinen nopea keskenraskas kuljetuskone, joka on otettu käyttöön vuonna 2016. Aiempaan Kawasakin C1-kuljetuskoneeseen verrattuna C2 voi lentää lähes 4 kertaa pidemmälle, ja se pystyy kuljettamaan noin 3 kertaa raskaamman kuorman.
Rahtitilaan voidaan sijoittaa Mitsubishin H60-kopteri. Konetyyppiä markkinoidaan myös ulkomaalaisille asiakkaille. Suunnittelu- ja tuotantokustannuksia saatiin vähennettyä yhteistyöllä samanaikaisesti kehitteillä olleen Kawasakin P1 merivalvontakoneen kanssa. Koneessa on käytössä samoja runko-osia ja järjestelmäkomponentteja. Mitsubishin lisenssillä valmistama UH-60J perustuu yhdysvaltalaiseen Sikorskin UH-60 Black Hawk-helikopteriin. UH-60J on pitkän kantaman pelastushelikopteri. Siinä on rungon ulkopuoliset lisäpolttoainesäiliöt ja osaan koptereista on lisätty ilmatankkauksen mahdollistava ilmatankkauspuomi. Pelastustehtäviä varten siinä on ulkopuolinen vinssi, japanilaisvalmisteinen tutka ja kopterin nokolla on lämpökamera. Helikopterin sivulla on kuplaikkuna helpottamaan tähystystä. Kopteria käytetään ilmavoimien lisäksi myös meri- ja maa-itsepuolustusvoimissa. Japanilaisyritys Fuji Heavy Industries on valmistanut lisenssillä amerikkalaisen Bellin Cobra-taisteluhelikoptereita 89 kappaletta. Kopterissa on panssaritorjuntaohjuksia, raketteja ja 3-piippunen 20 mm Gatling konekivääri. SH-60K perustuu myös Sikorskin Black Hawk-helikopteriin ja sen merivoimien käyttöön tarkoitettuun versioon, jossa roottorin lavat voidaan kääntää ja pyrstöpuomi on sarannoitu ilan säästämiseksi laivoilla. Raketilta näyttävällä perässä hinnattavalla magneettisen poikkeavuuden ilmaisimella pyritään paikallistamaan sukellusveneitä.
F4 Phantom 2 ensilento tapahtui jo 50-luvun lopussa ja se otettiin käyttöön Yhdysvalloissa 60-luvun alussa. Japani hankki Phantomeita 60-luvun lopussa ja Mitsubishi rakensi 138 konetta lisenssillä. Samalla hankittiin 14 aseistamatonta RF-4E-tiedustelukonetta, joissa on kameravarustus. Tiedustelukoneita on käytetty apuna muun muassa tulivuoren purkausten ja tsunamikatastrofien pelastustoimissa. Phantomien tiedustelukoneversiot on viimeisiä Phantomeita Japanissa, ja ne poistuu käytöstä itsepuolustusilmavoimien vahvuudesta vuonna 2020. Japanin ilmaitsepuolustusvoimissa 80-luvulla käyttöön otettu Boeingin F-15J Eagle on Mitsubishi lisenssillä valmistama Jokasa-ilmaherruushävittäjä. Koneen huippunopeus on 2,5 kertaa äänennopeus korkealla lennättäessä. Konetyyppi on päivitetty vuosikymmenten varrella uudella tutkalla ja muiden elektronisten laitteiden osalta. Mitsubishi F2 on japanilaisen Mitsubishin ja yhdysvaltalaisen Lockheed Martinin Japanin ilmaitsepuolustusvoimille valmistama monitoimihävittäjä. Jenkkiläiseen F-16C ja D-hävittäjään perustuva kone on kuitenkin suurempi. Se kykenee kantamaan meritorjuntaohjuksia ja siinä on käytetty komposiittimateriaaleja kokonaispainon vähentämiseksi. F2 on ensimmäinen taistelukonetyyppi, jossa otettiin käyttöön nykyaikainen AESA-tutka. Koneesta on kehitetty yksipaikkainen A- ja kaksipaikkainen koulutuskoneversio F2B. Lentonäytösosuus oli siinä. Valitettavasti toi pilven korkeus oli sen verran matala, ettei Blue Impulse päässyt esittämään täydellistä showta. Tässä onkin ollut hyvät kelit koko viikon ja tietenkin tälle näytöspäivälle sitten on ollut luvassa pelkästään vesisadetta. Onneksi sitä ei ole vielä tullut.
Sen verran on googlettanut tässä, että nämä vierailevat koneet niin lähtee omiin yksiköihinsä heti näytöksen jälkeen, joten jäädään katselemaan, josko nähtäisi vaikka Phantomi vielä ilmassa ja ehkä tää väkimääräkin tästä vähenee. Nyt on Iruma Air-festivaali ohi ja pitäisi lähteä takaisin Tokioon päin. Valitettavasti en ehtinyt tutustua näihin myyntikojuihin ollenkaan. Täällä on aika monta toistakymmentä isoa telttaa, jossa on ollut jotain myynnissä. Tosta eniten ehkä eurooppalaisiin näytöksiin verrattuna ihmetytti se, että näytteellä olevien koneiden eteen sai porukka levittää noin päiväpeittonsa ihan ilman mitään. Että siinähän oli koko ajan joku sitten hyppimässä heidän ylitseen, että todella kummallinen tapa sinänsä, että kaikki kuitenkin haluaa niitä kuvia niistä koneista ottaa mun lisäkseni, niin miten järjestäjää ei sitten sitä jotenkin rajoita. Mutta siinä tuli vielä C2 uudestaan kiertämään kentän yli. Väkeä on kun pipoo. Ihan suorastaan mustanaan tässä edessä, niin kello on nyt 3:10. Katsotaan kauan menee Tokioon.